Huonekaluliike Semabek on palvellut ihmisiä jo yli 20 vuotta. Meillä on monipuolinen valikoima kotimaisia huonekaluja myymälämme kahdessa kerroksessa kauppakadulla. Toimitamme kalusteita myös työpaikalle, julkisiin tiloihin ja hoitolaitoksiin. Jos et halua nikkaroida itse, me kokoamme kalusteet puolestasi ja toimitamme ne nopeasti perille. Tarvittaessa kuljetamme vanhat kalusteet pois tieltäsi ja kierrätämme ne asianmukaisella tavalla. Meillä on ratkaisu kalusteasioissa aina rahoitusta myöden. Huonekaluliike Semabek, Kauppakatu 5, Nokia.